Vielä. Vielä vähän. Ja vielä aloittaa. Se on nyt liian ylhäällä. Kenttä nosti liian. Vielä aloittaa. Ylemmäs vai? Nyt on hyvä. Vähän kavellaan vaan. Kavellaan vaan kavellaan. Joo. No nyt. Aina nyt on. Hyvä. Joko? Joo, nyt on aika hyvä. Thank you.
Mulla on muuten vuoro tää, mutta jos sökkää vaan, niin tarpeellista. Hyvä, hyvä tietysti.
Thank you.
Thank you.
sovi. Thank you.
Akeli. Kallopeli. Kallopeli. Oh.
Seuraava ottelu, kentälle 3. Pojat 21, nelinpelin välierä. Koivisto Rikkonen, Antinen Eerola, kenttä 3.
Eikä! Voi herra. Thank you.
Thank you.
I love it.